Moi! Elämässä tulee vastaan suorastaan hämmästyttävän paljon kaikenlaista yllättävää ja suunnittelematonta sattumaa. Me kuitenkin harvemmin näin ajattelemme, vaan sen sijaan elämme elämäämme. Sattuma kuitenkin vaikuttaa kunkin elämänpolkuun perin paljon. Mitä on tapahtunut, mihin me olemme päätyneet ja miten vielä eteenpäin. Sattuma tapahtuu, kun olet vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Voit ohjata itseäsi, mutta et voi ohjata muita. Toisin sanoen, heti kun olet muiden kanssa vuorovaikutuksessa, sattumaa tapahtuu. Tämä myös tarkoittaa sitä, että sattumaa tapahtuu mitä enemmän, sitä enemmän olet vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Sattuma tuo yhteen, ketä me loppujen lopuksi tapaamme. Ketä oppilaat juuri sinun luokallasi oli peruskoulussa, ketä työntekijöitä sinun työpaikallasi tällä hetkellä on, ketä sinun harrastuspiirissäsi on. Ylipäätään, mitä menneisyydessä on tapahtunut ennen sinua. Ketkä ovat tavanneet ja ketkä ei, miten juuri sinun vanhempasi löysivät toisensa ja jopa miten yhteiskunnat ovat muodostuneet. Kun kysyt, miksi toinen on esimerkiksi päätynyt tiettyyn työpaikkaan, sattuma tulee varsin usein vastaan. Toki he voivat olla sanomatta sanaa sattuma, mutta jos kysyt sattuman näkökulmasta, eivätkö he pian totea, että sillä on ollut myös vaikutusta. Esimerkiksi joku on voinut kuulla joltakulta nykyisestä työpaikastaan, kun hän oli vielä siis entisessä työpaikassa. Toinen on voinut lukea lehdistä tai netissä työpaikasta, kolmas on voinut kuulla harrastuksessaan työpaikasta. Usein sitä loppujen lopuksi ajaudutaan elämäntilanteessa toiseen ja sattumalla on vaikutusta. Ja sattumalla on vaikutusta, koska elämme yhteiskunnassa muiden kansalaisten kanssa. Mutta toki jotkut ovat määrätietoisesti suunnitelleet elämänsä hyvinkin pitkälle. Esimerkiksi joku on voinut haluta jo lapsuudestaan asti eläinlääkäriksi. Ehkä hän on vielä halunnut juuri tiettyyn yritykseen ja jopa toimipisteeseen. Ja voi hyvinkin olla, että hän on saavuttanut tämän päämääränsä. Sattuma on kuitenkin tapahtunut matkan varrella. Ensimmäiseksi hän ei ehkä ole päässyt ensi yrittämällä kouluun, koska sinä vuonna on ollut vaikkapa yllättävän kova taso. Toiseksi hän on ehkä haluamansa työpaikka ei ole juuri sinä vuonna ottanut vastaan työharjoitteluita. Ei sitä ikinä tiedä. Kolmanneksi ehkä hänen valmistumisensa jälkeen hän on ajelehtunut työpaikassa toiseen ja yrittänyt samalla haluamansa työpaikkaa. Mahdollisesti yhdessä näissä työpaikoissa hän on sitten sattumalta saanut vinkkejä muilta työntekijöiltä, mitä tietotaitoja vaaditaan juuri siihen hänen unelmiensa työpaikkaan. Ja sitten hän on alkanut hankkimaan tällaista osaamista ja kehittämään itseänsä ja lopulta päässytkin sinne päämäärään, sinne oman unelman työpaikkaansa. Mutta ei elämä aina mene niin kuin on suunnitellut. Elämään vaikuttaa yllättävän paljon sattumaa ja se voi olla kaikenlaista yllättävää ja suunnitelmatonta. Mutta miten tämä kaikki liittyy syrjäytymiseen? Syrjäytynyt ei koe niin paljon sattumaa. Hän jää kotiin, jolloin tutut ja turvalliset rutiinit toistavat itseään. Silloin ei tapahdu niin paljon yllätyksiä, eli siis sattumaa. Toki sattuma voi tapahtua esimerkiksi tietokonepeleissä, mutta harvemmin se vaikuttaa ruudun ulkopuolelle. Elämässä tapahtuu kaikenlaista, ja elämässä kannattaa tehdä toisaalta myös kaikenlaista, ja antaa sattuman tulla vastaan. Silloin oppii ja kehittyy. Ymmärtää erilaista elämää, ymmärtää itseäkin enemmän, ymmärtää esimerkiksi mistä monet ongelmat tulevat ja kumpuavat ja miten muut ovat nämä ongelmansa ratkaisseet. Elämä opettaa etenkin, kun on vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Et sinäkään olisi siinä ilman muita. Ei kansalainen kasva tyhjössä, vaan vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Toisin sanoen, et sinä ole sinä, koska sinä, vaan sinä olet sinä, koska muut kansalaiset, ympäristö ja sattuma. Mielestäni sellainen elämä on antoisampaa, kun on kokeillut sitä ja tätä. On tavannut erilaisia asioita ja ihmisiä. On kuullut erilaisia näkökulmia ja tarinoita. On uskaltanut maistaa vaikkapa kaikenlaisia makuja, mitä on tarjottu sattumalta. Silloin ehkä löytää itsellekin sen kaikista maukkaimman maun. Se on usein jotain hyvin eksoottista ja siis erilaista kuin siihen mennessä. Toki siihen sitten ajan kanssa voi kyllästyä ja ehkä sattuman kautta löydetäänkö se uusi maukkain maku elämässä. Mutta jokin kohtuullisuus sattumakin kanssa.
En tietenkään tarkoita, että jokainen päivä pitäisi kokea jotain aivan uutta ja ihmeellistä. Sen sijaan, miten itsestä tuntuu ja miten itse haluaa elää elämäänsä. Myös tutut ja turvalliset rutiinit elämässä ovat aivan oleellisia. Itse asiassa meidän elämä perustuu rutiineihin, mutta siitä seuraavalla videolla. On hyvä kuitenkin edes välillä kokeilla uusia asioita kuin pelkästään taantua vaikkapa ruudun äärelle. Etenkin nuorempana on hyvä avartaa itseä ja nähdä kaikenlaista, kun on vielä voimissa ja kun vielä keho liikkuu. Myöhemmin elämässä sitten on mielekkäämpää, kun pääsee kertomaan näitä tarinoita muiden kanssa. Usein nämä tarinat ovat muodostuneet sattuman kautta. Ja itse asiassa kun te olette siellä vanhain kodissa kertomassa toisilleen tarinoita, te olette siinä tilanteessa loppujen lopuksi sattumalta.